Moro. Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudelta maalta ja multa on tässä vuosien saatossa aika monesti kysytty, että mikä sun älykkyysosamäärä on? Ja ei oo mitään haisuakkaa. En oo koskaan käynyt Mensan testissä enkä noihin nettitesteihin kauheasti luota, mutta kokoomus nuoret järjesti tuossa muutama kuukausi sitten tämmösen testin ja ihan huvikseni menin sinne morottaa nuoria ja myös testauttaa itteni Mensan älykkyystestillä, ja musta tuntuu, että mulla on nyt asiaan kuuluva kirje kädessä, joten katsotaan minkälaista tyyppiä te ootte katsellut tässä. No niin. Mitäs täällä näkyy? Hyvä älykkyystestin osallistuja, jaada. Mensan jäsenet voi hakea, kun on saavuttanut testissä älykkyysosamäärän 131 tai sen yli, ja silloin on niin sanotussa 2% väestöstä. Mikä on noita kysymyksiä? Oho. Helsingissä suoritetussa älykkyyskokeessa sai älykkyysosamäärän 131, joka on parempi kuin 98% väestöstä. Alright. No tämähän on tietenkin kiva juttu. Okei, okay, no mä en lue näitä lappuja teille nyt sen pitemmälle. Täällä on näitä kysymyksiä, voiko älykkyystestejä harjoitella, miten vaikuttaa väsymys, hermostuneisuus, innostuneisuus, so forth. Mä voin sen verran kertoa, mä tiedän, että mä en saa sitä kauheasti paljasta sitä kokeesta, mutta sen verran kerron, että olin kyllä niin kuin todella ei siinä mielentilassa. En ollut kauheasti ehtinyt keskittyä koko asiaan, en ollut treenannut yhtään. Varmaan ihan hyväkin, niin olin aika väsynyt, niin kuin nyt on tässä viime aikoina ollut vaalikiireiden takia. Ja musta tuntuu, että mulla... No, ehkä mä en tiedä, saanko mä kertoa tästä jutusta, koska tietenkin pelikenttä pitäisi olla kaikille tasainen. No, tietenkin hyvä puoli tässä on se, että ilmeisesti tämän testin mukaan, niin mulla on hyvä ongelmanratkaisutaito. Mä osaan käsitellä abstraktioita. Mulla on hyvä oppimiskyky. Siitä voitte tietenkin kysyä mun entisiltä opettajilta. Mutta tällä Mensan sivulla vaan on näitä selityksiä siitä. Eli siis älykkyys on tuota, mistä äsken puhuttiin, mutta älykkyys on sitten, se on vain yksi tavallaan persoonallisuuden osa-alue, eli sitten on niin kuin empatia ja temperamentti ja näin päin pois. Ja se, mitä me länsimaissa esimerkiksi tai mitä vaikka Suomessa pidetään älykkäänä tai oikeuttaa semmoisen älykkään ihmisen titteliin, niin ei välttämättä pidä kaikkialla maailmassa paikkaansa. Asioita ympäri maailmaa, yhteiskunnassa selviytyminen ja menestyminen vaatii erilaisia taitoja ja täällä meillä tietyt asiat auttaa, jotka ei välttämättä auta muualla. Mutta en mä tiedä, pystyykö mä tästä sen enempää sanomaan. Siinä on vastaus kysymykseen. Mikä on Tere Sammanlahden älykkyysosamäärä? Ilmeisesti se on 131. Mutta sen pitemmittä jorinoitta keskitytään vielä vaaleihin. Vielä pitäisi 2,5 viikkoa tai reilu 2 viikkoa jaksaa melko vähillä yöunilla painaa hitosti asiaa sosiaalisen mediaan. Olisi monta videota tehtävänä, olisi monta vaalipaneelia, olisi monta torikierrosta, monta ihmistä jututettavana ja eletään aivan äärimmäisen mielenkiintoisia aikoja. Joten muistakaahan tsekata mun somet, mä laitan ilmoituksia, että mihin mä oon menossa ja milloinkin. Yritän saa mahdollisimman aikaista ja aina viesti eteenpäin, ja mä arvostaisin hirveästi, jos te tulisitte jututtaa ja haastaa ja tapaamaan mua, koska kaikki nuo makkaran grillaussessiot ja toritapahtumat ja muuta on ollut todella, todella mielenkiintoisia ja antoisia ainakin mulle, toivottavasti myös heille, jotka on paikan päällä käyneet. Mutta sen pitemmittä puheitta, ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.